Hei, tervetuloa lehdistilaisuuteen. Miesten 1B-sarjan ottelu 3.3.2019 Hyvinkää Pontera Tapiola Honka päättyi lukemiin 57-105. Otetaan ensiksi pelaajalta pienet kommentit pelistä ja ehkä pyytäisin vielä ensiksi vierasjoukkueen kapteeni Ville Vuorenjuurta kommentoimaan ensimmäistä puoliaikaa, jossa oli ehkä näkyvämmin kaksi joukkuetta kentällä. No ihan oikeassa on. Itse kaveri tuli aika hyvin siihen ja aiheutti meille aika paljon ongelmiakin jopa siinä meidän puolustuspäässä. Et me ollaan musta oltu koko kausi aika huonoja tuossa kommunikoimista, ajoittain huonoja kommunikoimisessa, ja kaveri tuli aika hyvin siihen ekaan 20 minuuttiin ja oltiin siinä osittain vähän vaikeuksissa, mutta mun mielestä sen jälkeen kyllä kasattiin hyvin itsemme. Ei mitään kaverilta pois siitä ekalta puolelta. Kyllä. No, sitten kolmas jaksossa oikeastaan repes, kolmas jakso päättyi lukemiin 11-28. Joo, toisaalta koko toinen puolen aika, mun mielestä me oltiin aika hyvin, että totta kai hallittiin noita levypalloja läpi ottelun, että se tietenkin helpottaa hirveästi, kun saadaan lähtyä juoksemaan siitä ja josta nopeita levypallon jälkeen, että se on, siinä me ollaan oltu hyviä, että myös tuo 26 syöttöä joukkoina lämmittää hirveästi mieltä. Joo. Vähän tämmöistä tunnelman musiikkia haetaan tähän kohtaan väliin. No mitä sitten, runkosarja vielä muutaman matsin jäljellä ja... Joo, sitä asiaa olisi tosi tärkeää meidänkin näkökulmasta saada jokaisesta tapahtumasta niin kuin paljon irti ja nimenomaan, että päästäisiin valmiiksi ne playoffeihin, että ne kuitenkin alkaa heti runkosarjan perään, että ei tässä kannata missään nimessä niin kuin jalkoja pyörille heittää, että koittaa niin kuin kaivaa jokaisesta tapahtumasta, niin harjoituksesta kuin ottelustakin kaiken irti, ja että oltaisiin sitten mahdollisimman valmiina siihen kohtalaisen tiukkaan pudotuspelirytmiin. Joo, just näin. Onko kysyttäviä kysymyksiä vielä Villelle? Onko se tavoite nousu? Kyllä me saadaan voitosta pelataan, mutta onko kysymyksiä vai ehkä sitten päävalmentajan suuntaan. Niin, hän pyytää sen seuraa jo. Sen sijaan loppupeleissä. Kiitos. Okei, sitten meillä on täällä kotijoukkueelta numero 35 Miio Mustonen, tänään 20 minuuttia peliaikaa ja 5 pinnaa. Milläs miettii Miion matsin jälkeen? No pelattiin ihan ok peli. Sitten toinen puoliaika oli, se oli vähän huonompaa kuin eka puoliaika, mutta me taisteltiin. Joo. No kysyn sinulta semmoisen, että tämmöisiä minuutteja ei sulle vielä monessa miestenottelussa ole, mutta sitten U17 SM-sarjassa on isoja minuutteja, niin mitkä on ne suurimmat erot noin pointisilmiin? No sanotaan, että kyllä niin kuin tämän miesten sarjassa on vähän fyysisempää kuin pelasi siellä junnun sarjassa, mutta ja onhan tämä tietenkin vähän nopeatempoisempaa, mutta ei se nyt niin paljon vaikuta. Onko meidän Miijolla kysymyksiä? No, päästetään sitten pelaajat tästä suihkuun ja... Kiitos teille. Kiitos. Annetaan puheenvuoro Hongan valmennukselle ja kommentit tästä pelistä, että mitäs tapahtui peli aikana. No, otteluhan oli tuossa aikaisemminkin puhuttiin, ensimmäinen puoli aika oli hieman tasaisempi ja Ville sanoi hyvin tuossa, että Hyvinkään onnistui meille aiheuttamaan puolustukseen haasteita. Meillä oli tiettyä innokkuutta. Tämä oli ensimmäinen peli kahteen viikkoon, niin se paistoi tuolla innokkuutena. Sitä kautta rikottiin siinä ensimmäisen neljänneksen aikana merkittävä määrä. Ja annettiin vapaa heitto ja sitä kautta päästettiin aivan liikaa pisteitä. Sitten pikkuhiljaa saatiin puolustus pitämään. Oltiin siellä fiksumpia. Ja sitä kautta hyökkäyskin lähti sitten toimimaan. Levipallot tänään 60-35 teille. Kyllä, se on oikeastaan ollut meidän yksi kauden suurimmista tavoitteista. Eli toi on yksi asia, millä me pärjätään tässä sarjassa, tai mikä pitäisi olla meidän etu tässä sarjassa, voittaa levipallot lähes jokaisessa ottelussa. Ehkä tasaisuus näkyykin teidän joukkueesta, 5 pelaajaa yli 10 pinnaa ja levipalloja Jouko Järvisellä, joka ei välttämättä se levypallohan yleensä, niin 13. Joo, no Joukolla tietysti on jo tässä vaiheessa sarjaa aika monta tuplaa otettuna näistä peleistä. Että hän,
hän omalla kokemuksellaan ja fyysisyydellään pystyy kyllä niitä sieltä kalastelemaan. Ja Joukon rooli edellisiin kausiin on tietysti hieman muuttunut. Että aikaisemmin Jokke on ollut takamiehen paikalla ja tälle kaudelle hän halusi tulla ottamaan joukkuetta nelosena, joka on sitten tietysti roolia muuttanut aika paljon ja sitä kautta ehkä levypalloja tuonut lisää. Mielenkiintoinen. Kyllä. Asia. Kysytäänkö ne sama kysymys, että mitäs mietteitä siitä nousukarsinnoista? Tarkoitus on voittaa tämä sarja, tai se on tavoite. Mikä tietysti sitten mahdollistaa nousun, ja sen jälkeen katsotaan, että mitkä on seuran mahdollisuudet nousuun. Meillä Espoossa on vuosien saatossa ollut mielenkiintoisia tapahtumia tuossa miesten edustuskoripallon ympärillä, joten tarkoitus olisi pystyä rakentamaan tämä jollain tavalla fiksuun. Kiitos erittäin hyvästä vastauksesta. Onko meillä vielä Hongan puolelle kysymyksiä? No sitten annetaan toiselle Hongalle puheenvuoro. Toni Honka, Hyposta. Kerro ensiksi ensimmäisestä puolajasta meille, että miltä tuntui ja miltä se näytti. Ei mitään, taas oli mielenkiintoinen tulla pukukoppiin, kun ei tiedä ketä kaikki on pelaamassa tänäänkin. GTA-miehiä ei oikeastaan osallistunut sitten ollenkaan ja mentiin näillä. Ja mun mielestä me pelattiin eka puoliaika, niin ihan hyvä koripallo. Me harjoiteltiin paljon enemmän nyt viikon aikana ja sanotaan näin, että tällä joukkueella me ollaan harjoiteltukin näin, niin se näkee sitten, niin pallo vähän liikettä enemmän näin. Että yhtenäisempi ryhmä on tavallaan näiden jätkien kanssa kuin niiden GTA-miesten kanssa. Kyllä se sisäkentän näkyy, mutta sitten kun alkoi puolen jälkeen vähän väsy painaa, niin sitten siellä näkyy niin periaatteessa se muutos siihen näin. Ja sitten ei enää saatu pidetty intensiteettiä. Meinas tulla pieni katkeaminen kolmannen jakson selkärengas, mutta onneksi nyt piristettiin ja pelattiin ihan loppuun saakka. Loppuun saakka taistellen. Joo. No, milläs miettii kausi loppu? Ei, kaksi peliä jäljellä, sitten on playerit. Katsotaan, onko Honka vastassa vai onko Perniö vastassa. Ne on periaatteessa ne mahdolliset vastustajat, mitä sieltä on tulossa näin. Todennäköisesti playeripaikka tulee olemaan kumminkin meidän. En jaksa uskoa, että Kaarina tulee voittamaan kolmea peliä ja tulee ohittaa sieltä näin. Huima on ainoa jännitys näin, että meidän voitolla ei sinänsä ole merkitystä, me ei tulla ylöspäin enää pääse, että ainoastaan alaspäin on mahdollisuus. 8 slotille ja sitten todennäköisesti se on Tapiolla Honkasella vastassa. Kyllä, kyllä. No, kysyn vielä kuitenkin yhden kysymyksen siitä, että sinne on aistettavissa molemmat joukkueilta ja vähän pelaajilta ja valmennukselta, että tänään olette ihan tyytyväisiä tuohon ottanut tuomaroittiin, niin menikö tunteisiin? En kommentoi. Haluatko kommentoida? En varsinaisesti. Tänne tulee nuoria tuomareita haastaviin paikkoihin ja sitäkin meidän pitää yrittää ymmärtää. Se ei aina ole vaikeaa. Anteeksi, helppoa. Ehkä aina vaikeaa. Sen verran voi sanoa, että kyllä tänään oli vain yksi tuomari se kentän periaatteessa. Se oli silloin se tuomitseminen niin kuin yksilönä on pirun vaikeaa, kun sulla ei ole mitään tukipari sille. Niin kuin. Siinä mielessä niin kuin käy sääliksi sitä toista tuomaria, kun se joutuu sen toisen mokiakin vastailleen. Ei se helppoa ole sitten omalta. Mä tunnen tuskaa. Tämän viikon lopun aikana olen nähnyt, tämä on nyt 4. vai 5. peli, mitä nyt on näin käynyt junioripelejä mukaan lukien, niin ei se nyt ole ihan helppo ole. Mutta sanotaan näin, että en ole itse tuomaroinut ikinä yhtään peliä, toivottavasti en tuomarokkaan. Okei, onko ne kysymyksiä vielä? Mitäs Toni, tuolla on niin kasvattajan rooli tai tuollaisen niin vanhempana pelaajana? Ei mitään, sanotaan näiden poikien, mitä nyt tänään oli vuorossa, niin pelivuorossa, niin näittenhän niin näkyy niin se että, niin kehittyminen näin. Miijolle esimerkiksi näin, niin näkee ihan samanlaista peliä se pelaa harjoituksessa kuin tässä pelissä. Niin kuin, että se oli kiva nähdä, että se ei niin kuin, periaatteessa sen paineen alla, kun sieltä tulee sitten tullaan peliin, niin se ei muutu, vaan se niin kuin, jatkaa sitä samaa omaa ratansa. Että se niin kuin, tyyli ja selkäranka on sinne löytynyt jo, että se tulee ytimestä, mitä se tekee siellä kentällä. Vähän vielä käy harmiksi, Mikael on semmoinen esimerkiksi, mikä treeneissä pärjää paljon paremmin, mutta peleissä ei vielä saa löydä sitä omaansa sieltä näin. Ja Ronet tuli tänään hyviä suorituksia, mitä on nähty reeneissä paljon, mutta vähän peleissä ollut hukassa aina välillä. Kiva seurata. Ja eteenpäin ollaan selkeästi menty kyllä junioreiden suhteen. Ja kysymyksiä vielä. Mä kiitän erittäin paljon teitä ja lehdistöedustajia ja päätän lehdistöedustajia tähän. Katsotaan nähdä hyvää.